menen takaisin tähän laitenäkymään ja luon vielä toisen, me tarvitaan sitten toinen samanlainen servo, niin vielä uudelleen add device tehdään. Jos joku jäi äsken epäselväksi, niin näkee mitä tänne tehdään. Eli nyt mulla on olemassa laitetyyppi microcontroller servos, niin mä valitsen tuosta microcontroller servos. Ja sitten mulla on, annan uuden laitteen n servos 1 ja nextia. Ei kun, sori, mulla on jo sellainen. Tää piti olla 2. Hyvä, tää huomaa, että mulla on jo. Ja description, tää on mun simulated motor controller. Ja jälleen kerran mä annan tän luoda authentication tokenin. Ja sitten kun mä sanon done, niin se luo sen authentication tokenin.